Kaulan etupuolen lihasten harjoitus. Aseta kuminauha pään ympäri. Istu selkä suorana ja pää keskiasennossa. Paina päätä kuminauhaa vasten eteenpäin niin, että kaulan lihakset jännittyvät. Kallista vartaloa lonkista eteenpäin. Varo työntämästä leukaa eteen. Pään ja kaulan asento pysyvät muuttumattomana koko liikkeen ajan. Palaa takaisin lähtöasentoon. Toista liikettä peräkkäin 10 kertaa. Pidä minuutin tauko ja tee sama sarja uudestaan. Kaulan etupuolen lihasten pitäisi tuntua hieman rasittuneilta harjoituksen jälkeen. Niskan lihasten harjoitus. Aseta kuminauha pään ympäri. Paina päätä taaksepäin kuminauhaa vasten niin, että niskan lihakset jännittyvät. Kallista vartaloa lonkista taaksepäin. Kallistuksen aikana niska pysyy samassa asennossa. Toista liikettä peräkkäin 10 kertaa. Pidä minuutin tauko ja tee sama sarja uudestaan. Niskan lihasten pitäisi tuntua hieman rasittuneilta harjoituksen jälkeen. Käsivarsien vuorottainen nostoliike. Niskan ja yläselän asennon hallinta. Seiso jalat haara-asennossa, polvet hieman koukussa. Vie käsivarret suorina vuorottain ylös ja alas. Pidä hartiaseutu rentona ja pää ja niska keskiasennossa. Tee vuorottaista nostoliikettä yhteensä 30 sekunnin ajan. Toista sama vielä toisen kerran. Toisen liikesarjan jälkeen ylävartalon lihasten pitäisi tuntua hieman rasittuneilta. Hartialihasten venytys. Hyvä istuma-asento, hartiat rentoina, käsivarret sylissä. Kallista päätä etuviistoon, vie leuka kohti oikeaa kainaloa. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu vasemmassa hartiakulmassa. Tee sama venytys toiselle puolelle. Toista venytykset vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa. Kaulan etupuolen lihasten venytys. Hyvä istuma-asento, hartiat rentoina. Taivuta päätä sivulle hartiaa kohti ja kierrä kasvot päinvastaiseen suuntaan. Nosta samalla leukaa hieman ylös. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu kaulan etupuolella. Tee sama venytys toisella puolella. Toista venytykset vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa.
ison rintalihaksen venytys. Seiso seinän vieressä, seinänpuolinen jalka askelen verran edempänä. Oikea olkavarsi hartian tasolla, käsivarsi kyynärpäästä koukussa ja kyynärvarsi seinää vasten. Kierrä vartaloa vasemmalle, pidä kyynärvarsi edelleen seinää vasten. Pidä venytys 20 sekuntia. Venytys tuntuu olkanivelen edestä rintaan. Tee sama venytys toisella puolella. Toista venytys vuorotellen kummallakin puolella yhteensä 3 kertaa.